Ja tervetuloa takaisin seuraamaan pelataan Pokemon Blue Sampo 90 täällä ilman vierailevaa tähteä tällä kertaa. Ja täällä on vaan niinku näitä hyttejä näissä fucking hyttejä näissä, siis tässä laivassa. Ja näissä hyteissä on kouluttajia. Yleensä mä kyllä normaalisti käyn nää jokaisen kouluttajan läpi, mutta jotenkin musta tuntuu, että mä nyt vaan meinaan skipata tän. Tai siis niinku en aio käydä näitä kaikki kouluttajia läpi. Vie ikuisuuden. Jos mä vaan mielessä tämän matsin jälkeen suoraan sinne. Sinne minne pitääkin. My friends, joo. Mä en oo hirveesti tykännyt tässä saatanan laivasta. Yleensä kun mä oon tätä pelannut, mä oon pelannut sillä tosi hyvin mulattori niinku se speednappi pois, niin silloin se nyt ei oo niin rasittanut, kun tää kestää niin ikuisesti, mä en edes jaksa. Vaan mun kannattais, mutta nyt ei vaan oo sellainen. Bonjour, Sami! Imagine seeing you here! Sami, were you really invited? So how's your Pokédex coming? I already got 40 kinds, pal! Different kinds are everywhere. Roll around in grassy areas. Ja sit lähettiin. Silloin 4, kuten mulla. Pidgeotto. Ja Irvaili. Fuck. Aha. Oho. No! No niin. Vittu. Okei. Okay. Irvali on nyt level 27. Raticate. Pakko vissiin vaihtaa, kun laitetaan mulkut kehiin. Sait sokastua tuon hieman taas irvailija tuon vitsi juonut. Se vitsi kyllä korjantuu heti kun vaihtaa pois. Vau, wow, tää on aika voimakas kaveri. Godobro! Kokeillaan, laitetaan irvailija tuon kehiin. Noin, hyvä. Pure se paska. Wow! Miksi se yrittää... No ihan sama, en valita. Niillä on Ivysaur. Nyt pitää vaihtaa johonkin. Kuukkeli. No niin. Ja... Tuon pitäisi riittää. Jep. Mitä?! Eiku nii... Tähä? Vittu, nyt mä menin ihan sekaisin. Ihan sama. No se on kuitenkin hoidettu nyt siitä. At least you're raising your Pokemon! I heard there was a Cutmaster on board, but he was just a seasick old man. But Cut itself is really useful. You should go see him. Smell ya! Taas se haluu haistella minua. Hyi. Ne muualle nuhkimaan siitä. Rub. Joo. Noin mä sain HM1. Tää on tämmönen, mitä voi, niinku, minkä voi opettaa niinku, niin monta kertaa, mitä... Hei! Mä luun... Mitä vittua? Kyllä Dugtrio ennen on kyllä pystynyt... Mitä paskaa tää nyt on? Ai ja täältä ei voi lähteä liikkeellä pois.
No, nyt ainakin pääsen pois täältä. Tosiaan ei nyt, ja ei kiinnostais kyllä nyt yhtä olla tässä laivassa. Mä en tiedä mikä tässä laivassa, mutta tää on vaan just semmonen tyhjä pöh. Ja sinne lähti. Joo joo. Vittu. Tänkin pitää olla näin hidas touhu. Sitä herää kysymys, mikä vitu Pokemon voi oppii sit ton Katliken? Voi paska. Nyt mun pitää etsiä sellaiset täältä jostain. Ei vittu, siis miten... No entäs nyt? Hei, voisko tuo oppis? Sekin kokeilla. Toivottavasti tää nyt ei vaan tapaa tota. Oh fuck, sehän tuli vielä ulos. No niin. Annetaan tälle nimi, vaikka mä en aio pitää tätä partis. Moloaivo. Ihme. Ei ku moloaivo, noin. Sano, että tää voi ees oppii sen. No niin hyvä. Tota mulla ei voi sen aikaa täytyy pitää tiimissä. Ai vittu muuten. Sitten tarvii jonku... Pokemoni mikä saatana... Hetkone. Ei perkele! Mä en nyt en oo valmistautunut tää homma oikein mitenkään. Nosta muutama pokepallo taas. 10 vaikka. Tarvis me muuta. Joo, repelliä. Vaikka 5 kappaletta. Noin. Ja sitten. No. Tällä mä ihan mielellään voisin vittu. Elikkä ton avulla voidaan hommata paikki. Muuten se maksais vitsi 100 miljoonaa. Se pyörä. Tai jotain semmosta. Mutta joo. Mä nyt aion päättää tän tähän. Että ensi kerralla jatkamme ja Samppa kiittää ja se olisi niinku moro.